Siinä on imusarja pätkitty, vanha poikki. Ja mulla on tässä nyt tämmönen yksi pikku, tiedä onko tästä mitään ilua, käyttääkö kukaan tätä kikkakolmosta, mutta mä käytän alumiinihommissa aina. Mä pesen alkuun ihan antoksilla. Rosteripeittaushapolla. Sillä näet alumiiniosa kaikki mitä mä rupean hitsailemaan ja työstää, niin sitten lähtee vähän se sitä, en tiedä millä hienolla nimellä nämä alumiinihitsarit kutsuu, mikä se paska siinä päällä on, niin sen saa pois sitten, niin se pikkusen sulaa mukavemmin. Tämmöistä kuljailua tähän aamualoitukseen. Siinä on nuori Jarkko vielä ja Saab. Se on vähän hurjaa hommaa tuossa kolmileukapakassa oikasta tämmöstä. Joutuu välillä vähän kokeilemaan, että onko se kiinni vielä. Lähtee lentoon. Morjesta tai huomenta. Tässä nyt toi imusarja jo päässyt vähän sille mallille, että se nyt rupeaa olemaan joku. Nättikö ruujen vamma, niin kelaapa kolvata tuosta vähän se, miltä se näyttää ja kuulostaa. Tuleeko tästä hevon vittua tästä hommasta? Anteeksi kiruamin. Aha, älä Wolframik karkaa. Kyllähän se siihen tarttuu. Se kerkesi vähän jähtyä tuo siinä väliin, kun mä kävin paskalla. Mutta kurkataan vähän se. Kyllä sinne nyt vähän se saumaa tulee, mutta ei ne mitään kaunista ole. Se on tuo paskanen vanha alumiini, niin se on aina mielekästä. Mutta ei se jaksaa leipua vaan ja puhtaus on puoliruokaa tässäkin hommassa. Ei mitään, mä koetan saada sen valmiiksi. Tuli tuossa mieleen taas tässä, kun näitä kaikki. Pitäisi perustaa sellainen rälläkälle veistelijät ryhmä, niin että kuinka hienosti tuokin istuu tuohon. No, vähän rälläkkää, niin kyllä sitten hyvää tulee. Mutta kyllä se on tekijänsä näköinen. 2,5 heppaa herkäsä, kun tämä survasee paikalla.
Pätkä sulattelu. Pannaan tuohon vielä pätkä tuommoista kolovausta. Oi, paskaa piisaa. Joo. Kyllä alkaa istua. Ei se oo kolovaa kiinni. No niin, eihän se. Siihen se alkoi istua, päräytetään kiinni pätkän matka. Tosiaan tupeen tulee vähän videoa enempi tästä. Olen pikkusen leikkeitä tehnyt ja muu videossa on sitten semmosia, että niitä ei pahemmin leikkailla. Se on se yksi otto ja sillä sisään. Tuli mitä tuli. Raakaa ja rujoa taidetta. No niin, se olisi siinä nyt tämmönen jokkishenkeä työstetty imusarja, eikä mennyt loppupelissä kauaa. Tasopinnat on oikaistu aika paljon, se veti yllättävää kyllä. No en ole kyllä yhtään yllättynyt, kun tekijänsä kahtoi, että se sen verran vetikö en pannut mihinkään kiinni sitä. Omaa laiskuutta taas, mutta onneksi äijällä on Tiilikkalassa työkalujyrsin, niin sillä saatiin hyvin oijottua. Nyt seuraava projekti sitten, no moottorikorvat mulla tuolla on ja näin, että kai tuo pitää käyttää tuo kone katollaan ja katsoa minkälaisessa kunnossa kertokangelius katsoo siellä, kun se viimeksi meni vähällä öljyllä, kun öljyroppu lähti huhalla irti. Sinne kurkataan ja sitten pakosarjan tekoon. Ja jostakin kaasuttimet pitää hommata tuohon. Tää rupeaa kohta käymään ja aivan uusi syylärikin. Mutta tämmöstä pikkuhiljaa se valmistuu. Koostetaanhan tästä nyt YouTube-pätkä ja tosiaan näitä ei paljon leikota eikä mitään, se on yksi otto ja se on sillä selvä. Muuta kuin pätkät yhteen ja ei muuta kuin vapuodotusta.